No hyvää päivää tältä nauhalaisesta. Hyvää päivää tältä nauhalaisesta. Kyllä. Ja muuvi maanantaina, joka on nyt ilmeisesti keskiviikko, mutta katsoimme kuitenkin. Kyllä. Nyt, kuten vähän uhittelimmekin, että tämän parhaan elokuvan Oscarin voittaneen eteläkorealaisen elokuvan Parasite. Kyllä. Tai Parasiitti. Tai Loinen. Tai Loinen. Ja todellakin, niin kuin itse elokuvassa sanotaan, se on niin metaforinen. Kyllä. Ja kuka se Loinen tässä todellakin on? Kuka on kenenkäkin Loinen? Aivan. Sehän tässä se on. Oletko sinä minun Loinen vai minä sinun? Yes. Joo. Joo. Anyway. Niin. Mutta, mitä mieltä olit? Niin. Mulla on suoraan sanottuna vieläkin vähän epäselvä käsitys tästä elokuvasta. Aha. Mä en ole saanut kehiteltyä itselleni siitä kunnollista, koherenttia mielipidettä. Kun ihmiset on kysynyt, mä olen sanonut, että se oli hyvä. Se tunnelma oli hieno. Se oli yllättävä. Mm. Ja kun mä olen nähnyt sen, niin mä olen vieläkin yllättyneempi, että se voitti parhaan elokuvan Oscaria. Koska mä aika paitsi että se on korealainen, kokonaan koreankielinen, niin se on sellainen elokuva, että no niin, kun mä katsoin sitä, niin mulla oli vähän väliä ajatus, että ei hitsi, tää elokuva on voittanut parhaan elokuvan Oscarin. Ja se on aika yllättävää. Se on aika yllättävää. Että jos sen olisi voittanut 1917, niin että olisi ollut yllättynyt. En olisi ollut yllättynyt. En. Ollenkaan. En, mutta tää oli niinku, kyllä, joo. Niin. Mitä tähän nyt sanois? Niin. No kerro nyt edes, että mistä se elokuva kertoo. Joo. Voida olettaa, että kaikki tietää. Ei voi olettaa, mutta joo, tästä elokuvasta pitää suht varovaisesti puhua sen, koska se on tietysti parempi, mitä vähemmän siitä silleen tietää. Mutta elokuvan ihan tämmönen alkuasetelma on kuitenkin se, että tässä kerrotaan tämmöisestä köyhästä perheestä, jonka jäsenet ovat kaikki työttömiä. Ja sitten yksi heistä, perheen poika, keplottelee itsensä vähän lievästi huijaamalla kaverinsa avulla itsensä töihin. Hyvin rikkaan sen perheeseen. Niin, ja sitten sitten saavatkin tästä idean, että saataisiin sitten vähän keploteltua sen koko perhe. Ja alkavat keplotella sitten muita perheenjäseniä sinne. Joo, sitten. Ja tämä on oikeastaan se, että tämä on se elokuva. Tämä on se elokuva. Lähtökohta. Ja tämän enempää siitä ei viitti sanoa. He eivät paljasta itse tällä rikkaalla perheellä, että he kaikki ovat perheenjäseniä, että he ovat muka tuntemattomia toisillensa. Ja tälleen ovat kuin loisia tämän rikkaassa perheessä. Mutta tosiaan tämä perhe on niin kuin semmoinen ilmeisesti vähän sellainen, että tämän teon lisäksi elää muutenkin vähän silleen kyseenalaisesti, että vaikuttavat elämään vähän niin kuin yhteiskunnan ulkopuolella. Kyllä. Saa käsityksen siitä, missä asuu ja vähän siitä, mitä he puhuukin. Että ilmeisesti ovat eläneet aika paljon sellaisilla vähän niin kuin huijauksilla. Joo, siellä, että ne ovat olemassa vähän semmoisia laillisuuden rajamailla hyvin paljon ja moraalisuudenkin. Sitä ei ihan hirveästi avata, että mikä se tarkalleen ottaa. Mitä kaikkea on, niin. Että kuinka paljon ja kuinka niin kuin järjestelmällisesti, kuinka pitkään sitä on jatkunut tai tälleen. Mutta silleen, että ilmeisesti ovat sellaisessa tilanteessa, että sitten käyttävät tällaisia selviytymiskeinoja. Mutta, ja kontrasti on aika iso, he elävät sellaisessa kellariasunnossa, joka on juuri asunto. Joo, mutta he ovat käytännössä maan alla
asuvat. Siellä asuu. Ja tuota, kun taas... Ja josta juuri näkee tuota niin kuin maan, niin kuin se käytännössä vaan pinnalle vaan sitä katua. Kun taas sitten rikas perhe tietysti asuu semmoisessa paikassa, jossa on kuule koko lasiseinä, niin, josta tulee suoraan aurinko sisään. Se on, se on mäellä, se on oman puiston ympäröimä, se on jonkun huippuarkkitehdin itselleen alun perin. Jep, tekemä. Suunnittelema ja rakennuttava talo. Ja se talo on itse asiassa kyllä hieno, se on yksi tämän elokuvan päähenkilöistä. Ehdottomasti. Talo on tosi, tosi siisti. Arkkitehtuurista tykkäävänä ihmisenä mä katsoin koko ajan, että ei saa ole miten hieno talo. Joo. Ja sitten mä se, haluan tuonne. Ja se koko elokuvan kuvaus on vielä rakennettu hyvinkin sen ympärille, kuinka ihmiset on aseteltu tilaan. Mm. Ja useimmiten juuri tämän talon arkkitehtuuriin. Mm. Että se on paljon laajoja kuvia, kyllä, jossa sitten ihmiset on aseteltu sitten siihen tilaan kivasti. Ja tuota, joo, tämä on kyllä erittäin hieno elokuva ja tämmöiseen hyvin korealaiseen tyyliin, vaikka se vähän alkaa suhteellisen realistisesti. Ja sitten vähän siinä tulee tietynlaisia käänteitä, jotka sitten vievät sen vähän jonkinlaiseen absurdeihin elementteihin. Joo, jopa absurdeihin, mutta yllättäviin jopa ainakin. Että kyllä, se juuri, että se on tosiaan, se onnistui kyllä yllättämään. Joo, se ottaa sen kirjaimellisen elementin juuri tästä luokkaerosta ja sitten tekee erinäisten absurdeen käänteiden kautta sitten vähän niin kuin ottaa kaiken irti siitä metaforasta jopa ja siitä kaikesta, mitä tämä oli, tarkoittaa. Oli hauska kuunnella, miten ihmiset elää mukana elokuvateatterissa, koska ihmiset päästeli hauskoja ääniä vähän kaikenlaisissa kohtauksissa. Ja se oli ihan hupaisaa kuunnella. Ihmiset eli mukana loppujen lopuksi, vaikka elokuva ei niin kuin välttämättä sellainen ole, että olettaisiin, että ihmiset elää silleen mukana. Mutta siinä oli kyllä... Me oltiin itse asiassa eri näytöksissä, joten mulla ei ollut tollaista. Mun näytöksessä. Mulla oli vielä ympärillä sellaisia. Joo, mun näytöksessä oltiin aika suhteellisen hiljaa, nauriskeltiin, mutta tuota, ei ollut aivan samaa. Joo, kyllä. Mutta oli kyllä mielenkiintoinen kokemus. Enkä ole hirveästi korealaista elokuvaa kattonut. Tätä samalta ohjaajalta olen nähnyt Snowpiercerin, jossa niin kuin kylläkin suurin osa näyttelijöistä on englanninkielisiä. Siinä on pari korealaista näyttelijää. Yep. Ja sekin on semmoinen hyvin vahvan metaforinen elokuva. Että... Joo. Se on tämän ohjaajan tyyli. Se ottaa jonkun idean ja sitten se ottaa sitä kaiken mahdollisen irti sitten niin, siitä metaforasta. Elokuva sijoittuu siis koko ajan, siis sijoittuu niin kuin ikään kuin siis Snowpiercer silleen maailman lopun tai silleen niin kuin sivilisaation romahduksen jälkeisen aikaan, kun maailma on kokonaan jäässä ja kaikki ihmiskunta asuu yhdessä junassa. Ja edelleen. Ja se juna on koko ihmiskunta, niin, käytännössä edustaa sitä. Köyhät on perällä ja rikkaat edessä. Se on ihan kiva leffa. Edelleenkin parempi juna kuin VR:llä. Mutta tota, ei vitsi. Vai onko? Mutta siis tuota, et sen enempää en tiedä tästä ylipäänsä korealaista elokuvasta, enkä sitten myöskään tästä ohjaajasta niin hirveästi. Että... Joo, no korealaista elokuvaa mä tiedän aiemmin toinen, ehkä no, käytännöstä koreasta on tullut ne kaksi tunnetunta ohjaajaa justiinsa tämän Parasitein Bong Joon-ho. Miten se nyt sitten sanotaan, mutta sitten toinen on Chan Wook Park, joka tunnetaan sitten muun muassa Oldboy-elokuvasta, joka on sitten yksi Korean tunnetunkin kansainvälisesti. Joo. Ja se on kyllä erittäin hieno elokuva. Se on vielä omituisempi. En ole nähnyt, mutta siis tiedän kyllä maineen perusteella. Mutta joo, ja sekin on hyvin, hyvin intensiivinen ja omituinen elokuva, että se on hyvin siihen korealaisen tyyliin. Että, joo, mitähän tästä nyt... Tästä elokuvasta. Siinä... Mutta
mun täytyy sanoa yksi asia kyllä se, että tämä ei ole saanut kiitosta, ei ainoastaan Amerikoissa, vaikka no Trump vihasi sitä. Ei, Trump sanoi, että en ole nähnyt sitä, eikä se ole hyvä. Mutta sen ei ole silti pitänyt saada Oscaria. Siinä ei ole mitään järkeä. Niin, no siinä se on. Sitä on itse asiassa monilla on ollut vähän sitä reaktiota, että ne ei ole edes nähnytkään koko ajan, kun ei ole haukkunut sen. Mutta selvä homma. Mutta tämä on saanut sultakin tuo kiitosta Pohjois-Koreasta. Että Pohjois-Koreassa on niin kuin katsoa, että elokuva, joka viinunkin näyttää kapitalismin mädäntyneisyyden. Ja tuota, kuinka rikkaat rikastuu, köyhät köyhät. Tällaista elämää Etelä-Koreassa. Kyllä, että Pohjois-Koreassa elokuvaa radastetaan, no että se niin kuin oikein näyttää hyvä. Kapitalismin. Pohjois-korealaisetkin saa katsoa jotain hyvää elokuvaa. Mutta se oli kyllä hauska. Joo, mutta tosiaan siitä tunnelmasta vielä, että kun tarina on sellainen omanlaisensa, siitä ei tosiaan voi kertoa hirveästi. Tarina on niin kuin aika mielenkiintoinen just, mutta sitä on oikeastaan sen takia myös vähän vaikea arvioida, koska välillä oli sellainen, että meneekö tämä nyt ihan yli, onko tämä ihan tyhmää, mutta jostain syystä tämä tuntuu hyvältä, mutta niin kuin, siis silleen just, että vähän vaikea kuvailla, mutta se tunnelma, mikä siinä oli, mulla on sellainen, että aika harvoin tulee elokuvassa sellainen olo, että oikeasti niin kuin olisi siellä paikalla tai tuntisi ikään kuin sen, ikään kuin, että millainen se ilma on, missä ollaan. Ja että jos ollaan ulkona, niin että onko siellä niin kuin millainen lämpötila, millainen tuuli siellä on, onko siellä kosteutta. Tässä elokuvassa oli koko ajan semmoinen olo, että melkein tuntuu, että missä on tahansa, niin pystyy jotenkin kuvittelemaan ja aistimaan sen, että miltä siellä tuntuu olla. Mm. Että se teki mulle semmoisen, tai se sai mulle sellaisen vaikutuksen aikaan. Kyllä. Se siinä on, kuten sanottu aikaisemmin, että se tilakäyttö on niin voimakas. Mm. Käytetään niin hyvin, että se oikeasti on niin kuin olet siellä. Kyllä. Ja sitten tämä on niin hieno elokuva siinä, että kun se on hyvin vahvasti satiirinen myös monelta tapaa juuri. No, ei ainoastaan köyhien, vaan juuri rikkaiden elämästä ja sitten niiden täydellisestä vastakohtaisuudesta. Niin tässä ihan heille kummallekin vähän niin kuin naureskellaan, että heillä on näillä kummallakin osapuolella niin kuin ne omat hyvät ja pahat puolensa. Että tässä ei sillä täysin puhtaasti demonisoida sillä tavalla ketään. Mutta että siinä on vaan semmoinen, että se ero on niin selkeä ja siellä on semmoinen tietynlainen tietämättömyys kummaltakin osapuolta toisiansa kohtaan. Ja sitten siinä tulee paljon niitä ongelmia sen kautta se myös. Ei ole ikään kuin, ei maailmat ei ikään kuin kohtaa sillä tavalla, että pystyisi ymmärtämään toista. Ei tule edes ajatelleeksi. Sitten. Tai siitä tässä elokuvassa on juuri, että aika paljon, että ei tule edes niin kuin, pysty edes ajattelemaan toisen näkökulmasta. Että se on ikään kuin niin kaukana, että se ei edes vahingossa osu silleen. Joo, ja sitä voisi melkein nähdä sen, että se juuri se rikkaiden talo siellä, että se on niin, se tuntuu olevan niin, niin semmoinen oma maailmansa, täysin eristyksissä kaikesta. Musta se on niin ihan oma kuplansa siellä, että kaikki mitä sen ulkopuolella tapahtuu, koska niin siellä tosiaan melkein, siellä ei ole mitään väliä. Koska kun siellä rikkaiden talolla ollaan, niin siellä ei näy ympärillä olevia taloja, niin, vaikka siinä on lähellä taloja. Niin, me nähdään, nähdään myöhemmin, että siinä lähellä on taloja, ihan vieressä, mutta ei sisällä, näy. Ne, sä näet niitä ikinä. Ne ei näy siellä pihalla, ne ei näy siellä sisällä. Tuo on semmoinen hyvä pointti, kuinka hyvin sitä tilaa käytetään, että se on vaan niin eristyksessä kaikesta. Kyllä. Jopa niistä muista hyväosaisista. Tässä on niin. Joo. Ja sitten kun se on todellakin vielä joku huippuarkkitehdin suunnittelema, se on vielä niin överin hyväosainen. Koska siis se on siitä liian. Tulee jo niin jo sille niin kuin poikkeuksellinen se talo ulkonäöltään. Ja se tekee siitä niin kuin vielä lisää, että niin kuin siitä, että se lisää sitä kontrastia juuri näiden ihmisten, kun toista asuu tosiaan siellä kellarissa. Niin kuin vielä huonommassa kuin köyhät yleensä asuu tai tälleen voitaisiin ajatella, että oikein köyhät ihmiset, niin ei nekään yleensä asu kellarissa. Joo, että siinäkin on. Asuu kellarissa. Että jopa niittenkin oma tila on tietyllä tavalla tosi övein. Joo, että se on siellä vedetään tosi ja sitten, että syvälle. Ei rikkaat yleensä asu
noin. Huippuarkkitehdin itselleen suunnittelemassa talossa, joka on ihan niin kuin todella yveri. Että ne kontrastit on tehty niin vahvasti, kuin ne voi tehdä. Että kyllä. Mitäs tästä nyt? Niin. Tykkäsin, näyttelijät oli kivoja. Joo, näyttelijät on todella hyviä. Joo. Erittäin hyviä tässä. Että mulla on aina jonkin aikaa kestää ennen kuin kun mä alan katsoa jotain aasialaista elokuvaa, että mä pääsen siihen niin kuin totun niihin maneereihin. Mm. Ja ne tuntuu aina eurooppalaiselle ja varsinkin suomalaiselle niin silleen niin kuin ylikorostetuilta. Joo. Että se tuntuu heti, että onko kaikki korealaiset vaan huonoja näyttelijöitä vai puhuuko ne oikeasti tolleen? Sitten kun siihen tottuu, niin sitten sehän on hyvin hoidettu, hyvin näytelty. Erittäin. Ja hahmot on mielenkiintoisia. Mm. Ja juuri silleen mielenkiintoisesti, että sä tavallaan niistä tykkää niistä hahmoista, mutta samaan aikaan ne on niin harmaita ne hahmot. Mm. Että siis sä tavallaan tykkäät niistä, mutta sitten sä et kuitenkaan voi olla niiden puolella ihan niin, täysin. Ja se siinä on se, että tässä on, kun ne on niin hauskoja myös, niin, että niin kuin näyt, se, tässä on hyvä huumorintaju, mutta samaan aikaan se on niin ahdistava, koska siinä on semmoinen tietty väistämättömyys, niin kuin, että se, totta kai sä tiedät, jotain pahaa tapahtuu, tämä kärjistyy ja kärjistyy ja tilanne väistämättä. Sä et pysty sitä täysin ennustamaan. Se tilanne, mutta sä tiedät koko ajan, että se päättyy jotenkin jonkinlaiseen konfliktiin. Kyllä. Mutta ei nyt kerrota, mikä se on, mutta se oli yllätys kanssa. Kyllä. Mutta niin kuin, ei sitä pystynyt ennustamaan, että se silleen. Mutta sen tietää ikään kuin, että se on pakko jotenkin ratketa sen tilanteen. Kyllä. Että niin! Mutta tässä hyvin hienosti ja kärjistetysti kyllä kuvataan tietysti. Mä ymmärrän, minkä takia Pohjois-Korea tykkää tästä. Koska tässä näytetään juuri näitä nykyyhteiskunnan juuri epäkohtia hyvin voimakkaasti. Kyllä. Että tällaista se voi kaikkein kärjistetyimmilleen olla. Suomen kieli on hieno. Mä osaan puhua sitä. Mutta todella, todella mahtava elokuva. Mun mielestä kyllä ei sitä turhaan ole kehuttu erään, niin kuin, että se olisi yksi viime vuosikymmenen parhaimpia elokuvia. Joo, kyllä se. Kyllä siis tuli heti sellainen olo, kun katsoin se, että niin kuin, vaikka olikin juuri silleen, on vieläkin vähän epämääräiset tunnelmat siitä. Mm. Että jos oikein vieläkään sanoa tarkalleen, että miksi se oli niin hyvä. Tai tuntuu, että niin kuin, siis se oli hyvä, mutta ei ihan niin kuin, se vaan oli. Niin kuin, se pitää vaan elää. Niin. Mutta niin siis, se on uniikki mutta kokemus. Mutta tuli siis sellainen olo heti, että tässä on sellainen leffa, joka tulee katsottua joskus uudestaan. Se on täysin. Ja josta varmaan saa toisella katsomiskerralla uusia asioita irti. Koska se on niin omanlaisensa elokuva. Mm. Ja ehdottomasti niin kuin kokemisen arvoinen kaikin puolin. Että se täytyy nähdä. Se kyllä täytyy. Joo. Ja ylipäätänsä vaan niin kuin nähdäkseen sen, kuinka niin erilaisen elokuvan nyt Oscarit valitsevat. Kyllä. Ja sen osittain se näkee, että miksi, koska se on kuitenkin hyvin viihdyttävä elokuva. Mm. Että se ei ole hidas, tylsä taideelokuva sillä tavalla. Että siinä jatkuvasti on aina uusi juttu tapahtuu ja kyllä, se on niin viihdyttävä. Se pitää hyvin otteessa. Se ei ole tylsä. Niin. Missään vaiheessa. Niin, ja se ei pelkää mennä sitten niihin absurdeihin suuntiin. Kyllä. Että se jossain vaiheessa se vähän hylkää sen naturalismin siinä aika puhtaasti ja sitten menee sinne omia riittejään, joista ei sen enempää. Mutta, no, katsotaan. Ehkä tulevaisuudessa Oscareita voittaa sitten vähän erilaista elokuvaa. Niin, tämä ehkä avasi sen pään. Ehkä. Jos se ei viime vuonna tapahtunut, niin ei tapahtunut, ei. Se oli turhauttavan turvallinen valinta. Ehkä se sitten tänä vuonna nyt on viimeinkin auennut. Mutta katsokaa se. Katsokaa. Ei se. Se on ehdottomasti kokemuksena. Kyllä.
ihan vaan paikka, että niin kuin just silleen, että jos et ole koskaan katsonut eteläkorealaista tai ylipäänsä edes niin kuin itä-aasialaista elokuvaa hirveästi, niin mutta siis tässä on ihan hyvä tapa tutustua siihen. Tämä on hyvä tapa, ja siis Koreassa on tehty todella paljon hyviä elokuvia, että niin, se, niillä on tuota yksi parhaimpia ja menestyneimpiä kansainvälisesti niin kuin elokuvateollisuuksia. Mm. Siellä tehdään oikeasti hyviä elokuvia, mutta varsinkin Bong Joon-hon ja Jungkook Parkin elokuvia pystyy suosittelemaan erittäin lämpimästi. Mutta kiitos. Nollainen kiittää ja kuittaa, ja katsotaan mitä ensi viikolla sitten nähdään.